No terve. Mä ja mun ystäväni ollaan ulkoilemassa, siis tuo, ei kukaan muu. Ollaan ulkoilemassa ja me näytetään teille kaikkea hauskaa. Ekaksi keidutaan, tokaksi hypitään trampallaa. Jee, sukkia! Tosi. No niin, 2 keidutaan. Tuu, Minni, joo. Ja sitten se parhain, eli trampoliini! Aloitetaan. Sori kun tästä mun ekasta videosta tuli nyt näin lyhyt. Mutta kun multa loppuu kohta akkuja, niin mä en ehtinyt tehdä pidempään, enkä mä keksinyt mitään muuta, niin moikka!